Keuruselällä on harjoitettu hotellitoimintaa jo yli 70 vuoden ajan, ja me täällä Hotelli Keuruselällä halutaan, että se jatkuu vielä yhtä pitkään tulevaisuudessakin. Kestävästä matkailusta kun puhutaan, niin se on semmoista matkailua, joka huomioi nykyiset ja tulevat taloudelliset, sosiaaliset ja ympäristölliset vaikutukset. Hotelli Keuruselän arvot on avoimuus, vastuullisuus ja ystävällisyys. Eli vastuullisuus on meille iso ja tärkeä arvo, ja meillä onkin osoituksena siitä Green Key -ympäristösertifikaatti, ja sitten meillä on myös oikeus käyttää Visit Finlandin Sustainable Travel Finland-merkkiä. Ja tämä Green Key-sertifikaatti edellyttää useiden eri kriteerien täyttymisen, eli meillä niitä arkipäiviä edetään pitkälti niin kuin vastuullisin askelmerkein, koska ne kriteerit sitä edellyttää. Opiskelijoita me ohjataan toimimaan meidän toimintamallien ja työohjeiden mukaan. Eli opiskelijan tulee ainakin tietää niin sanotusti tämmöiset perusasiat, eli vaikka sen kuinka me lajitellaan jätteet, säästetään energiaa, käytetään mahdollisuuksien mukaan lähiruokaa. Ja me arvostetaan sitä, että me tuotetaan täällä paikallista palvelua historiallisesti merkittävässä kohteessa järviluonnon keskellä. Työpaikkaohjauksessa tulee muistaa, että me ohjataan tulevaisuuden tekijöitä. Usein ohjattaville tämä kestävä ajattelu ja vastuullisuus on tärkeitä arvoja jo ennestään, että tämä ei ole mikään uusi asia heille. Ja aiheena tämä olikin vähän kinkkinen, että vaikka tämä vastuullisuus ja kestävyys on meille arkipäivää täällä, niin miten sitä niin kuin peilataan sitten tähän opiskelijan ohjaamiseen? Tultiin siihen lopputulokseen, että yksinkertaisinta on ajatella, että me opastetaan jokainen opiskelija toimimaan meidän tavalla, ja kestävyys ja vastuullisuus on niitä asioita, jotka ohjaa meidän tekemistä täällä. Opiskelijat on etenkin matkailu- ja ravintola-alalla tällä hetkellä tärkeitä, ja tänne Hotelli Keuruselälle erittäin tervetulleita työssäoppijoita ja niitä uusia alan osaajia. Hyvä työpaikkaohjaus ja se perehdytys, niin ne on pohjana sille, että nämä opiskelijat myöskin jää alalle ja tämän alan työpaikkoihin. Eli työpaikkaohjaukseen tulee ehdottomasti panostaa, jotta tämä meidänkin toiminta täällä Keuruselällä voi jatkua kestävästi tulevaisuudessa.